kaksi arkkua. Aa, yksi arkku! Oh, mä kleimaan sen. Siellä oli miimikko toinen. Joo, näin mä vähän arvelinkin tuosta äänisävystä. Ui, tönttö. Hermes bootsit ja glowstickki. Oh, flaming arrow. Onneksi tässä on laavaa lähellä. Sami, mitä toi on? Täällä on jotain hunajakennoa tai jotain. Ootaska kun... Itse asiassa. It's a matter of fact. Hetkinen, minähän voin käydä hakemassa. Haivia. Aa, josta lähtee näköjään. Oh shit, olikskohan sitä voinut varo ehkä. Aina kuorvaa, siitä irtos mehiläisiä. Joo. Tota. Mä menisin lähteä laavauinnille. Mä istuin sillä hetkellä tota. Se on sun laavaa tossa, niin mä saan sitä haivia itselleni. Se on materia. Mä kyllä otan tota ihan jonnin verran tosta, kun mä saan tätä näin helposti. Splat, splat, splat. Ai niin joo, kun sieltä tulee niitä mehiläisiä. Niin, kaikki kuolee automaattisesti. Which is nice. Siis obsidian potion olisi kyllä ihan hyvä. Sitä saa jotain crispy honey blokkia tai jotain. Oho. Siellä on iso niinku hive luola siinä alla. Joo, niin mä ajattelin, että siellä on joku semmonen vähän niinku mehiläisluola. Mä en halua kaivaa tosta avaspäin. En minäkään, mutta tota me voitais... Mikä takia sä otat koko ajan maakin? Onko sulla myrkkyys päällä? Ohdakkeista. Onkohan sinne aukko jossakin? Vois kuvitella, että on. Onks tää laavaa? On. Siinä varmaan sattuisi, jos mä tulisin siihen. Tää... Ei, hunajaa. Tää on... Ai on! Ai no niin joo, aivan. True that. Mikähän toi oli? Miten sä arvasit, että se on hunaja? Jaa! Oho. Täällä oli ainakin vihollisia, jotka kuoli. Unfortunately. Good you're back. Healing potion. Mä oon nyt niinku tän alapuolella. Oho! Vähän sinne, isompi. Sinne tippui tota laavapisaroita niin näkee. Mm. Joo, mä veikkaan, että sinne ei välttämättä pääse niinku... Ja jos sä heität pommin siihen? Dynamiittia päälle. Dynamiitti sen laavan kohdalle. Miten ois? Kunhan mä pääsen näistä eroon. Tuohon sekin heittelemään näitä jollakin. Mies sinä mäkeä sit. Niin, päivää. Wow, meni huti. Haha, tuota kehasi kanadapakka. Hei, jätkää. Tullaan vierailemaan. Ahund! Niin joku sinne vielä laavaakin. Mutta se on ihan vitun tyhmä idea, koska me voitais hoitaa tää niinku nimbusrodilla, ettei me pilata sieltä sitä pohjaa. Niin, esimerkiksi niinku tolla laavalla, mitä sä just tiputit sinne ihan vitusti. Niin. Niin. Exactly. Musta kyllä tuntuu, että se laava saattoi sammua siihen hunajaan. Ai sammu? Mutta sitä... Ei siellä ainakaan näyttänyt niinku olevan sitä. Ja ihan sama, me päästään tästä jo. Kinda. Ai niinku tähän... Tuossa on tommonen iso... juttu. Minkä sä poimit siitä? Ei, kun ne on haivia, mutta tämä sykkivä hässäkkä tässä. Mä ajattelin porata tätä. Mä otan ensin tätä... Crispy honeycombia talteen sitä pääsi. Thanks. Hop. Mä ajattelin jyräyttää tähän, että pitäisikö tähän pistää nimbukset päälle. Oh oh. That's bad. Mä lähden pois. Fuck you.
Mulla on niin paljon kultaa mukana. Ei kai se tänne tuu, eihän. Suosittelen laittamaan kullat. Niin. Se ei hirveesti arvostunut. Se ei arvostunut. Mä kyllä ymmärrän minkä takia. Emme mitään tehty. Paljon. Deadly Magic Daggeri. 46 Magic Damage. On aika paljon. Ai niin, missä on meidän Tinkereri? Tahto upgradea ton Nimbus. Ryli. Tai downgradea. Tai downgradea. Tahtoo kokeilla. Paljon se maksaa? Ootas. 8 kultaa. Tink. Adept. Minus 10% manakosti. No älä nyt, onhan se hyvä. Vaikkakaan, en tiedä, teetkö sä plus 5% critical strike chance. Paljon. 8 kultaa, 75 silveri, melkein 9. Miinus 14% speedia. Nothing on the bright side, seuraava on varmaan halvempi. Reforget itse sen uudestaan. Mä meen vasta, kato, piti hakea lisää. Mä nee. Kissa huutaa tuolla. Shut up! Nyt siitä tuli Agile. 9% speedi, 3% critical strike chance, joka on aika hyvä Kyllä. tässä. Paljon parempi kuin mikä mulla. No se on kai seuraava Reforge hinta kertoo sen, että miten hyvä se on. Mm. Koska tällä se on nyt 12 kultaa. Joo, mulla oli jotain 10. Feral Clawsta saisi tehtyä Power Glavin. Increases melee knockback ja 12% increased melee speed. Se tarvittaisi Titan Glove. Se kuulostaa ihan hyvältä itse asiassa. Varsinkin jos meleitä käyttää enemmän. Varsinkin siihen sun ampuvan versioon. Kun se on yli 10%, niin ei ole paha. No, ei se mitään. Mulla on 3 Feral Clawta valmiina. Mana Flower. 8% reduced mana usage. Automatically use mana potions when enabled. Tämä on näppärä. Tai ois. Ai niin joo, sitten voisin katsoa, että mitä näistä muista shiteistä saa tehtyä. Itsekin. Siis se Thorn Chakrumia on ihan näköjään shitti. Ai, ei 28 damage. Se Ivy Whippi oli toi. Me voidaan tehdä uudelleen toi Queen Summoni juttu näillä hunoja tavaroilla. Okei. Okay. Ja meidän pitää ottaa pullo mukaan ja potlettaa sitä hunoja. Tai mä en tiedä, voinko mä ottaa sen mukaankin sankossa. Pitää kokeilla. Mä luulen, että meillä on sankko jossakin. Mä en ole vaan ihan varma, että onko on, tai ainakin oli. Jossakin, niin ehkä. Tämmöisiä erittäin varmoja. No kun mä muistan, kun mä ruudasin vettä sillä. Mutta missähän se mahtaa olla nykypäivänä? Ja onko sitä olemassa? Mä oon saattanut kyllä myyäkin sen, että ui kauhistus, jos mä käytän vähän tota lediä ja teen uuden. Meinaatko, että meidän ledi riittää? Meinaatko, että minua kiinnostaa? Että menneekö? On sitä joo, se vie nimittäin hurjat 3. Väärä arkku. Ei, toi. Shield statsua ja korpus statsua. Mä en ole varma, oliko meillä näitä.
Ei, kumpaakaan ei ollut. Sweet. Onks meillä Star-statue? Ei tai olla. Minusta tuntuu, että ne saattaa olla jopa uniikkeja nämä statuot, että niitä ei löydy kuin ne uniikit versiot. Mä luulen ehkä. No, nyt on semmonenkin. Täällä on Guy Fawkes mask. Sitä vei niinku verikosta. Ainakin siinä se oli. Saattaa se olla jossain muuallakin. En tiedä muualta. Siis arkussa oli arkut. Joku niistä, olisiko keskimmäinen tai oikea reuna? Siellä on nyt 4 Ivy chestia. Joo, Life Crystalia kannattaa kerätä vaikka myyntiin. 4 maksavat 6 kultaa. Mm. Jahas. Aha, kohta tulee mörkömies. Kannattaa ehkä niinku tota heittää rahat kohta puoliin pois. Heitänpä samaan tien. Nimbusrodin kanssa tuo voi olla muuten vähän eri tilanne. Niin, riippuu vähän, että mikä sieltä tulee. No, maa jyrisee alla. Tietysti se on se isommato. Kaiken järjen mukaan. Otas noin johonkin. Tää voi olla vaikka laittakin. Tää varmaan pitäisi sortata jossain vaiheessa tämä arkku. Joo, nää pitäis kaikki vähän niinku sortata nää, mitkä alkaa olla vähän niinku olemaan täynnä. Goodie bag. Pamppyyriroinat. Äänepä oli. Onko? Mä luulen. En tiedä, onko esillä. Kato. Ei ainakaan näytä siltä. Joku on tukkinut nää ovet täältä. Aa, Crispy Honeycombista voi tehdä niinku tyli sängyn ja tuoleen ja tälle. Oho. Hop. No. Hyvin napsuu. Hyvin napsuu myös minua, koska minä olen niin kuin melkein kuollut. Fuck! Mä kuolen nimittäin ihan NYT nyt. Enkä kuulu. Perkulee, drop damageen kuoli. Oh shit, nytkö siä kuolit? Ai, miten paskaa aikaa kuolit? Oh. Siis mä olin jollain 50 heltillä, että niinku... Varmaan tunnin tuossa, mutta mehän saa tapettua tuo. Motherfucker. Kutsutaankos toi? Kyllähän nyt toi voidaan äänellä. No voidaan sitä ottaa toinen matsi. Ei nimittäin, siinä menee hyvin vähän aikaa. Se on vähän niinku, että me kuollaan nopeasti tai... Ootahan kun käy ensin hiilaamassa. Joo, samoin. Vai että meidän nurse on kuollut. Paska.
Newsflash, kaikki on kuollut. Mm. Everybody died. Joo. No, ottaa hetken, johon tuossa on noin yli 300. Niin... Anne on kohta täynnä. Ai niin, että meinaat, että ottaa vaan putke. No, mikä juttu ei. No, jos on ottaakseen. No jos ei ole nurseja täällä siihen ekaan kuolemaan, niin... No, niin, ekaan kuolemaan nimenomaan, ei sitä, sitä enempää kuolemia juuri. No joo, missä se meidän on se mato? Plus, näytäks mä hyvältä? Joo, tosi hyvältä, mä katsoin johonkin. Missäs meillä muuten on se tota... Onks meillä semmoista? On meillä Mechanical Worm, ainakin yksi. Tai itseasiassa meillä on tasan yksi. Mm. Mulla on yksin pelipuolella kans yksi. Okei, noita mä en kerki käyttämään, enkä mitään pommeja. Jos tällä kertaa koittaisi olla pyörimättä tuolla ison tornin katolla. Se tuntuu olevan hyvä paikka, nimittäin se on hyvä siellä. Paikka, mutta siellä puttoo korkealta. Olisi meillä platformia, tehdä pari settiä tuohon ympärille, niin ei puttoo niin korkealta. Itse asiassa täsköhän sen laittaa. Mä teen tämmöset 100 nyt alkuun plattaa ja rupeen rakentelemaan tähän ennen kuin tosissaan tapetaan itsemme. Tähän on hyvä vetää tästä katosta. Mä jatkan näitä plattoja tälleen niinku vähän sen. Nää kumpi kerkee? Aps! Niin, nyt on vähän väistövarraakin. Jätkä otti noin paljon damagea jo tässä. Oho. Noita tuli noilta... Werewolfeilta. Ne tekee aika... tuhottomasti damagea. Paljonkohan mä teen tällä damagea? Taikatikarilla. Onks tässä joku Blood Moon tai jotain vai miten noita tulee? Eiku täys kuun. Niin hei, varmaan kannattaa kutsua ennen kuin että keretään taistella. For daylight. Ai, mä tein itteni ihan hulluna damage. Perse! Jäin jummiin noin pahasti. Käytä sitä nimbussiaa sitten, jos vain muistat jotenkin. Ai! Oho, johon siltä ollaan saatu 2/3 pois. Joo, mä kämpin täällä tornissa, että mä pysyisin hengissä. Taitappas siihen minun pilvien kohdalle. Näin. Jungle Cross Restless. Tiputtiks sä tässä sitten johonkin? Enpä. I cannot see anything. Mä tiedän, missä sen pää oli siinä. Se oli varmaan toi. Siinä oli joku kultainen juttu. Mutta se oli mikä? Soul of Mightia tuli 33. Mut joo, aika törkeä hyvä on tuo Nimbus. Ihan ylivoimainen. Hallowed Baaria. Paljonko? Bubblegum-blokkeja voi tehdä näköjään tosta
Orkhallumista ja Stoneblokeista. Eikö se ole kiva? Mm. Mitä siitä saa sitä Hallowedblockista? Sillä saa esimerkiksi Draxin. Okei. Okay. Siis mikä tää on? Ai, siis pickaxe poweria. On siinä pickaxe poweria. 200%. Okei, eikö se adamantti tee parempi? No siinä on 39 melee damage. 19 orkhallumissa, että... Mä pääskään huvikseen kokeilemassa, meneekö tää ees siihen siihen vihreeseen. Niin, jutska. No käy sä kokeile se. Mä diskoilen tästä. Joo, ei pääsiin. Pistä viestiä sitten, että miten kävi. Joo, mä pistän.